No niin, hei kaikille. Niin, En, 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 en olisi parempaa niin kuin lähtöbriefiä tästä saanut kuin tuossa edellisessä. Siis ihan Teemunkin esityksestä lähtien, niin on upeata katsoa näitä. Toki se, mitä äsken todettiin, että investoinnit on niin kuin vielä tulossa ja veneilijät ei aina näe niitä, mutta kyllä se tieto sillä tavalla menee eteenpäin, että kun niitä laitureilla kysellään ja kun on jo käynnissä hankkeet ja voidaan vastata, että tänne tulee ja tänne suunnitellaan, niin siinä mielessä nämä on jo niin kuin olemassa olevaa, että kun satamahankkeita nyt on ollut useampi. Mutta jos mä aloitan ihan tässä katsomalla teitä, ja mulla on muutamia kuvia tuossa toki, mutta ei mennä ihan vielä niihin. Moni tuntee, mutta ehkä ei kaikki. Mä oon Rosenbergin Mirja. Mä teen töitä täällä organisaatiossa, näkyy aika isolla nyt takana Suomen purjehdus ja veneily. Tässä venemessujen aikaan, kun kukaan ei pääse mihinkään messukeskuksiin ja me ollaan kaikki virtuaalisesti, niin me tietyllä tavalla tavoitetaan toisemme laajemmalti, kun matkustaminen jää pois. Ja tämä pandemia ja ilmastonmuutos on semmoinen, mistä mä ajattelin, että mä aloitan, koska nyt meillä on käynyt aivan toisesta syystä kuin siitä, mikä nyt olisi ilmaston kannalta, että jätetään lentäminen vähemmälle, niin meillä on ihan valtava koe maailmassa käynnissä, että kuinka me pärjätään, jos me ei saada vapaasti liikkua, minne me halutaan. Ja näinhän me kohdataan sitten sähköisesti kukin omassa paikassansa ja silti kasvot näkyy ja voidaan jutella ja pitää seminaareja. Tämä kertoo yhteiskunnasta aika paljon, että me ollaan hyvin sopeutuvaisia silloin, kun on pakko. Tosin tämä kyseinen pakko, tämä pandemia on aika kova pakko, mutta sitten taas pitkällä tähtäimellä niin myöskin ilmastonmuutos tekee niin valtavia muutoksia, että se on tietynlainen pakko myös sekin. Ja nyt nämä hankkeethan kertoo siitä, että kun kokonaisten niin kuin isojen EU-hankkeiden ja monen muunkin niin kuin aiheena on niin kuin energiaa säästävät uudet tavat toimia, niin me samalla aikaa koko ajan vastataan tähän isoon muutokseen. Mun aiheena tässä tosiaan on veneily ja ilmastonmuutoksen tuule. Nyt mä sitten täältä vaikka jos mä saisin. Katsotaanpa. Lupaavasti näkyy ainakin toi slaidisto, mutta näkyykö se avattuna jo? En tiedä. Mä kokeilen, jos mä saisin avattuna ton valmiiksi, eikä niin, että se näkyy. Näin. Eikös nyt näy slaidi? Joo, nyt näkyy, että no niin, sillä pohjalla. Näin. Meille veneilijöille tämä ilmastonmuutos Suomessa tietyllä tavalla näkyy ehkä sen rehevöitymiskehityksen kautta aika paljon. Meille sellaiset isot ilmiöt kuin merenpinnan nousu ei näy samalla tavalla kuin jossain muualla. Benelux-mailla esimerkiksi siellä tulee pysyviä muutoksia. Toisaalta sellaisissa alueissa, missä näkyy se merenpinnan muutos, niin usein on myös vuorovesi-ilmiö, joten ihmiset on tottunut siihen, että kaikki infra on rakennettu kestämään siis jopa metrien vedenpinnan vaihtelua. Ja meillähän niin kuin nämä vedenpinnan vaihtelut on aika maltillisia. Toki sitten ihan pohjoisessa siellä Suomi-Ruotsi niin kuin Perämeren nurkassa, niin siellä on kuitenkin hyvin karikkoiset vedet ja siellä on ilmanpaineen takia niin kuin isommat muutokset, mutta sen tyyppiset ei osu meihin ehkä veneilijöihin samalla tavalla kuin jossain muualla, missä ollaan niin kuin rakennettu jonkun tietyn rajan äärirajoille ja vesi nousee laskee aika paljon ja sitten lopulta alkaa vallata alaa niin kuin se parin sentin nousukin, mistä puhutaan yleensä ilmastoasioissa. Nyt erilaiset esitykset kävi äärimmäisen hyvin läpi sitä, että miten me voidaan tehdä uudella tavalla energiatehokkaampia ratkaisuja ja suunnitella paremmin ja toteuttaa paremmin. Tämä on semmoinen teema, mikä on tällä hetkellä niin kuin kaikessa yhteiskunnan tekemisessä. Ja se valuu sieltä myöskin tähän veneilijöiden ajatusmaailmaan sillä tavalla, että tehtiin pari vuotta sitten tuossa kysely siitä, että mitkä asiat on tärkeitä veneilijöille. Ja ympäristöasiat nousi sieltä todella tärkeäksi.
Usein turvallisuusasiat on sit normaaliveneilijöille se niin kuin ensimmäinen, että ei tapahdu mitään kamalaa tai esimerkiksi sataman tulipalot on ihan hirveän vaarallisia, mutta nyt sitten se ympäristöasia, joka on ollut pienemmässä roolissa aikaisemmin, niin se on noussut kyllä arvomaailmassa niin korkealle, että veneilijät edellyttävät, että jotain tehdään. Ja se tulee heijastumaan suurella todennäköisyydellä myös siihen, että voidaan valita niillä alueilla, missä on paljon satamia, niin voidaan valita Nyt katkas ääni Mirjalta. Nyt kuuluu taas. Pätkiikö mun yhteys? Äsken pätkäs vähän sen, mutta nyt kuuluu. Okei. No toivotaan, että jos hetken ette kuule, niin se varmaan palaa, mutta harmi, jos osa tekstistä jää pois. Seuraavaan kuvaan. Tämä mä myönnän, että nyt ei ole tältä vuodelta, vaan on viime vuodelta. Ja Helsingissäkin on paljon enemmän lunta. Mutta ilmastonmuutokseen liittyy nämä ääri-ilmiöt aika lailla. Mä nuorena opiskelijana kasvitieteen laitoksella kuuntelin, kuinka kerrottiin, että on kasvihuoneilmiö ja tulee ensin ääri-ilmiöitä ja sitten tasaannutaan tietylle vaiheelle. Ja tämä meni nyt aivan tasan sen malliesimerkin mukaan. Ja se on hämmentävää, miten me vuodelta koko ajan yllätytään näistä, oli lämmintä tai kylmää. Mua haastateltiin marraskuussa, viime vuoden marraskuussa tästä samasta aiheesta, monta muutakin. Hämeen Sanomat teki artikkeli, missä pohdittiin marraskuun lämpiviä säitä ja että kun metsässä voi liikkua ja kukat kukkii ja vedet on äärimmäisen lämpimiä ja tästä luen teille nyt ihan. Mä olen itse siis sanonut näin, että Rosenberg arvioi myös, että veneet nostetaan pitkälti samoin aikoihin joka vuosi, liittyy siihen, että siirretäänkö veneiden nostoja, mutta kun on kalenterin mukaan. Osa veneilijöistä kuitenkin jatkaa kautta yhä pidempään. Viime vuosina myös purjeveneitä, ei vain sisäkopillisia moottoriveneitä, jotka syksyn säihin muutenkin sopivat, on jäänyt jatkamaan kautta. Jotkut pitävät venettä vesillä jopa jouluun tai tammikuulle saakka. Sitten Rosenberg aprikoi, että eletäänkö nyt poikkeuksellisen loppusyksyn lisäksi poikkeuksellista veneilytalvea. Voisiko tämä olla ensimmäinen vuosi, kun Etelä-Suomessa olisi paikoin mahdollista pitää huvivene kokonaan vesillä? Ja sitten jatketaan Ilmatieteen laitoksen mukaan meriveden lämpötila on niin korkea. Eli mä biologina itse epäilin, että tämä vuosi voisi olla se, jolloin sitten ei nostettaisi veneitä pukielle. Ja nyt meillä on jäät ja lumet täällä. Eli tämä sää yllättää meidät aivan koko ajan. Ilmastonmuutoksessa on edelleen ne ääri-ilmiöiden vaihtelut käynnissä. Ja me ei voida aivan satavarmasti tietää, että nyt on näin seuraava kesä ja nyt on näin seuraava talvi. Ja tuossa oli Teemu-esityksessä puhuttiin näistä huippukulutushetkistä ja satamat erityisesti on niitä, joille tulee siis ihan kesäaikaankin, ei tarvitse olla edes kylmä, niin tulee niitä todella energiahuippukulutushaasteita siitä, että kestääkö se sataman sähköntuotanto, kaikki ne veneet, jotka mahdollisesti sitä ihan täysillä käyttää. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys veneilijöille ja satamille. Se Minna taisi sanoa teidän toivolla tuolla juuri meidän seminaarissa, että se energialasku on kuitenkin kaikkein suurin näistä kustannuksista tai useissa tapauksissa. Mä nostan toisen tämmöisen esimerkin, mikä on ilolla löysin. Kiitoksia, kun kollegoilta kysyy, niin löytyy. On tämmöinen suomalaisten, ruotsalaisten tutkijoiden ihan tieteellinen artikkeli julkaistu. Tuolla vasemmassa yläkulmassa lukee, mistä se löytyy, ja mä laitan chattiin sitten ton linkin vielä, pääsette katsomaan. Erittäin loistava artikkeli, missä on tehty, siellä on enemmän tietysti Ruotsin ja Tanskankin alueen tutkimusta, vaikka Suomikin näkyy tässä aika hyvin, mutta siellä on arvioitu paitsi muita veneistä lähteviä, esimerkiksi pohjamaalaista lähteviä aineita, mutta myöskin sitten polttoainekulutuksen tuomaa
loadia nyt tähän meidän ilmastokeskusteluun. Eli paljonko sieltä tulee. Ja käytetty ICEa, tiedätte ICE-lähettimen sen dataa ja sitten kyselydataa. Ilmakuvia käytetään siinä, että arvioidaan, että minkä verran veneitä on missäkin. Ja tässä artikkelissa on erittäin hyvin peilattu tämmöistä mallia ja sitten sellaisia todellisia tietoja, mitä voidaan kerätä. Ja se on mahdollista nykyään saada siis myös tavallaan tämä hiilikuorma, mikä vapaa-ajan veneilystä tulee esille. Se tietenkin kohde jää niin kuin sinne kesäkuukausille, niin kuin kesä, heinä, elokuu. Ne on ne kuukaudet, jolloin tulee se merkittävin vaikutus veneistä, mutta ei se mikään ihan mitätön ole. Että se on ihan, että jos me ajatellaan niin kuin mitä satamista tulee ja mitä veneiden polttoaineista tulee, niin kyllä nämä on sellaisia, joita voi seurata ja näihin voi vaikuttaa. Veneilyssähän tällä hetkellä on jo pitkään ollut keskustelu polttoaineiden laadusta. Biodieselit kehittyy aika paljon ja nyt biodiesel on jo vähän niin liian ympäripyöreä sana, että silloin kun puhutaan polttoaineiden kehittämisestä kunnolla, niin siellä on jo paljon tarkempaa tietoa. Mutta siellä on yksi ongelma, mikä liittyy niin kuin siihen, että dieselin polttoaineeseen lisätään sen biokomponentteja, niin siellä on riskit siitä, että sinne tulee ylimääräistä bakteerikasvustoa. Mä näen muuten siellä, kun tulee chatti, mutta mä en lukea sitä, vastataan niihin myöhemmin. Niin se on pikkasen vaarallinen joskus, että jos se polttoaine ei ole puhdasta, vaan siellä sitten niitä biokasvustoja tulee klimppi ja sitten se pysäyttää moottorin niin kuin, ja rikkookin sen aika pahasti, niin se on vähän hidastanut sitä, että vaihtoehtoiset polttoaineet tulee niin kuin, tai öljypohjaiset polttoaineet on käytössä. Sitten tietysti purjehtiminen on purjehtimista ja sähkömoottorit alkaa sieltä tulla ja erityisesti se akkuteknologia alkaa kehittyä aika huikeastikin, että tämmöisiä trendejä on hyvinkin havaittavissa. Sitten mä näytän teille aika lyhyesti tämmöisen toisen tutkimukseen liittyvän kuvan. Tämä on uivelo, varmaan semmoista, jotka on vähän merentutkimuksen kanssa tekemisissä, niin tunnistaakin, eli nykyään merta mitataan automaattisesti. Tämä on tämmöinen uiva mittalaite, joka voi sukeltaa halutulle syvyydelle ja ottaa niitä mittaustuloksia. Ilmastonmuutosta tietysti tutkitaan monella eri tavalla ja meille veneilijöille ehkä se tärkein on se pintaveden lämpötila. Se on tärkeä senkin takia, että sumuennusteet on paljon parempia, jos meillä on tarkat lämpötilat sieltä. Me ei hirveästi voida ehkä tehdä veneilijöinä niin kuin näiden mittausten eteen siellä vesillä. Toki tietysti, jos olisi kalibroitu mittalaite, niin kuin ainakin yhdelle veneelle ensi kesäksi tulee, niin siitä on riemua. Mutta erityisesti nämä satamahankkeet on todella hyviä, koska sinne satamiin saadaan sääasemia. Ja silloin saadaan niin kuin sekä hyvää ilmastodataa, että saadaan semmoista suoraa veneilijöille mielenkiintoista ja tärkeää tietoa, että tarkempia lähialueen sääennusteita. Teemut chatista näin, että siellä oli se biopolttoaineista tarkennuksia ja se on ehkä semmoinen, mikä voidaan vaikka keskustella tässä sitten. Kuulolla saattaa olla ihmisiä, jotka tuntee tarkemminkin, niin on erittäin relevantti keskustelun aihe vielä. Sitten mä mainitsin siinä alussa sen rehevöitymisen, että se on niin kuin, me puhutaan rehevöitymisestä tietysti täällä Suomen rannikolla tosi paljon ravinnekuorman takia, mutta yksi mikä liittyy nyt ilmastonmuutokseen on se, että kun meillä on aika kovia rankkasateita ja valumat tulee, jos on syksyllä paljon isoja myrskysateita, että se vesimäärä on paljon. Jos meillä ei ole sitä lumipeitettä, sitä jäätä, niin se vesi huuhtoo vielä lisää niitä ravinteita. Ja silloin se pelkkä ilmastonmuutos niin kuin lisää, se oikein niin kuin vauhdittaa sitä meidän jo olemassa olevaa ongelmaa. Et rehevöityminen on laaja asia, joka liittyy veneilijöille ja PSS tekee hyvää työtä. Me pystytään paljon paremmin toimimaan nykyään ja vesillä, että lähes joka paikassa
on asiat kunnossa. Näissä satamahankkeissa varmistetaan, että asiat on kunnossa. Lainsäädäntö tukee tätä ja jatkossa vieläkin tiukemmin tulee lainsäädäntö määrittelemään sitä satamien roolia siinä, että miten septivedet saadaan pois. Harmaavedet tulisi saada pois aina sieltä, että ei jätetä niin kuin sinne vesille yhtään mitään. Roskaantumisesta puhutaan. Yksittäinen roska ei ehkä nyt ole se ilmastoteeman aihe, mutta se on niin merkittävä, että sinne luontoon ei pitäisi mitään ylimääräistä järjestää, että senkin tässä mainitsen nyt. Ilmastonmuutoksesta puhutaan aika paljon niin, että puhutaan tästä sopeutumisesta tai sitten sen niin kuin infran muuttamisesta niin, että se kestää paremmin näitä haasteita. Ja kun mä vertasin tuommoisiin kansainvälisiin, ne saattaa olla ihan lyhyitäkin papereita, kansainvälisiin niin kuin tavoitteisiin, että miten ilmastonmuutokseen voidaan vastata. Ja kun mä kuuntelen tämän hankkeen yksittäisten satamien vastauksia siihen, niin se on upea, miten ne kaikki tavoitteet sieltä niin kuin löytyy. Tai että ollaan tehty merkittäviä ratkaisuja infran suhteen, tuodaan se aurinkopaneeli lähes joka paikkaan. On vielä viestinnällisiäkin, niin kuin, että näytetään ja kerrotaan, että näin se pitää olla, ohjataan veneilijöitä. Aika upealla tavalla tässä hankkeessa on näitä kaikkia tavoitteita saatu jo niin kuin nyt tehtyä, että tästä tulee ihan varmaan kiitosta näistä projekteista nyt siltä näkökannalta. Pariisin se ilmastosopimus, joka on siis 2015 solmittu ja on oikeudellisesti sitova, on se, joka niin kuin edellyttää näitä isoja toimia. Ja meillä on tilanne, jossa siis Suomessahan meillä on ihan tämmöisiä isoja hankkeita, liikennestrategia, sitten siellä on se, nyt en muista ihan tarkkaa nimeä, mikä se hiilen vähennysraportti, joka jo tuossa julkaistiin, on. Ja sielläkin käytiin, kun on pienryhmiä ja se jakautuu aina liikennemuodoissa pienempään, niin liikenne- ja viestintäministeriö halusi myöskin tämän veneilyn osan kuulla ja me pohdittiin tuolla meidän kattojärjestössä just sitä, että millä tavalla voidaan ja tultiin siihenkin tulokseen, että esimerkiksi jos moottoriveneellä liikutaan, niin se ajotapakin on sellainen, joka pitäisi kaikkien oikeasti miettiä, miten se tehdään, koska polttoaineen kulutus on hyvin suoraan korreloi siihen, että kuinka paljon tai miten ottaa aallot vastaan. Ei pitäisi ajaa ihan täysillä, että laskemalla niin kuin nopeuksia esimerkiksi saadaan ihan merkittävää vähennystä siinä, että tämän tyyppisiä asioita tuli esille. Sitten minun on pakko myöntää, että mulla ei ole nyt vielä näistä ihanista uusista laitureista kovinkaan paljon henkilökohtaisia kuvia. Mä olin viime kesänäkin vähän vähemmän itse vesillä kuin normaalisti. Ja mä oikein odotan sitä, että mä pääsen kaikkiin satamiin katsomaan, että millaista siellä on. Mutta että ehkä tässä kohtaa enemmän sitten veneet tuo sen aiheen tähän, että mitä veneilijät voi tehdä. Veneilijät voi tehdä itse asiassa erittäin paljon siellä oman puursiseuransa venekerhojen laitureilla päätöksenteossa. Tämä on Seglingistä tämä kuva, ei ole kenenkään kerhon ranta, mutta se vaikuttamismahdollisuus toki siellä kulussa ja kun mennään satamien välillä on iso, mutta kaikkein isoin se on siellä, kun seura tekee päätöksiä omassa hallinnossaan siitä, että kehitetäänkö sitä oman seuran aluetta, millä tavalla kunnan kanssa tehdään jatkossa sopimuksia, voidaanko sitä energiaa, jätehuoltoa muuttaa paremmaksi. Et se on semmoinen ja se on myös tämmöinen vähän vaikea, koska ihmiset ei vielä konkreettisesti tiedä, että mikä on kaikkein merkittävin, mikä on niin kuin vaikuttavin teko. Ja sen takia ehkä nämä hankkeet, joita me nyt tänäänkin tässä katsotaan, niin nämä on äärimmäisen tärkeitä, koska nämä niin kuin linjaa sen, että mihin me mennään, mikä se vaikuttavuus on. Ja näiden niin kuin esimerkkien jälkeen muiden on helppo tehdä perässä ratkaisuja. Omien
mahdollisuuksiensa ja taloudellisten raja-arvojen sisällä, niin tullaan tekemään aivan varmasti perässä. Sitten näitä. Sanotko ajan? Joo, tässä pari minuuttia vielä. Joo, itse asiassa en ajatellutkaan jatkaa pitempään tämän jälkeen. Tuosta varmaan on jotain, mitä jäi sanomatta, mutta siellä oli aika paljon keskustelua siinä chatissa, että ehkä me laitetaan se seuraavaksi siihen ja avataan keskustelu, eikö vaan? Joo, voidaan tässä pieni hetki. Täällä on sen verran koontia, että vähän oli sitä epäiltiin, että näinkö se trendi muuttui sen suhteen, että niitä veneitä ei nostettaisi talveksi kuitenkaan. Niin. Ja sitten on aika paljon keskustelua meni tuohon maasähköasiaan ja siihen veneiden varustelutason kasvamiseen ja odotuksiin ja ehkä myös veneiden sähköistymiseen ylipäätään tulevaisuudessa, että se vaatii vain sitä enemmän sitten satamilta sähköä ja että miten se toteutetaan ja sitä tässä pohditaan täällä keskustelussa pitkälti.